Mikä on tärkeä asia hyvässä paidassa? Riippuu siitä, että keneltä kysyy. Jos kysyy kuluttajalta, on se käytännönläheisyys, käyttöikä, mukavuus, joskus eettisyyskin. Jos kysyy markkinoilta, kyse on bränditunnistettavuudesta. Kyse on viestistä, mitä se paita kantaa mukanansa. Kerran mä en oo mikään taiteilija. Mun on vaan ajateltava sitä brändiä. Ajatella sitä ideologiaa. Joka ikinen tarina ihmiskunnan historiassa asettaa ihmisen tavalla tai toisella entropian vastaiseksi voimaksi. Joten tämän brändin täytyy kuvastaa sankarihahmoa, jotakuta samaistuttavaa. Tässäpä se kysymys onkin. Yläpuolella kakkukalliossa ääni totuuden. Tää tulee olemaan meidän Tää tulee olemaan meidän sankarin brändi. Nimeltä voi olla skeittilauta tai skeitti. Tässä voi olla vähän pienen lapsen paita. Pidetään siihen pieni skeitti. XL-markkina tarvii oman skeittipaitansa. Iso leveä lauta. Iso leveä lauta. Isolle leveälle miehelle. Isolle leveälle henkilölle. Tässä on meidän lasten malli. Tässä on meidän jokaisen henkilön malli. XL-malli, XL-skeitti. Sitten on naisten skeitti. Mutta tää on vielä puutteellinen. Meidän brändiltä puuttuu vastapaino. Meidän brändillä kuuluisi olla pahis. Meidän brändi tarvii pahiksen. Pelkkä valo sokaisevaa. Meidän pahis löytyy. Tässä on ihmiskunnan nähysrikoa mun kuulakärkikynä. Tässä on ihmiskunnan vihollinen. Tää on meidän pahispaita. Ne oli Auron mielestä hienoja.